tästä lähtee Mentos-testi. Mutta niin ensin kun mä saatan auki. Ensin yritetään aukaista. Ensimmäinen haaste, joka on ratkaistu. Maistetaan sitä vähän. Taas sitä vähän edes mumua. Noin, vähän kiehuu jo. Kiehuvaa. Ihan kiehuvaa. Noin. Tiputa saman tien 3. Okei, kun mä saatan ensin satana auki. Tää noilla on väliä. No niin. Ensimmäinen. Toinen. Ota nyt se 1 vielä. Mä haluan tiputtaa 3. Perkele, tiputa. No niin. 1, 2 ja 3. Se aika äkkiä tuli yli. Joo, se reagoi aika äkkiä. Sitten vähän sekoitellaan tätä tässä näin ja sitten vähän kuohuu. Otetaan vähän tästä. Noin. No ei se oikein enää kiehu. Siinä meni kaikki hapot. Täytyy käydä ostamassa uusi. Perkele. No nyt sitä sitten valuu tonne noin. Maistetaan, onks tää vielä ihan juomakelpoista. Tuolla näette ne 3 mynttöstä, jotka on vähän... Maistetaan. Oi, onko vielä juomakelpoista? Paskaa, ei oo hiiliheppoja. Tuomarin pisteet. Juu. Ai sanoin, että ihan hyvää, mutta... Mentosi pilas kaikki. Minä näytän kuinka se heitetään. Perkele, siinä se taas lentää! Tiedetään, saattaa ehkä vähän täristä, mutta... Älä nyt pilaa sitä, siitä saa 40 senttiä ja me saadaan siitä vielä uusi kolapullo. Äläkä nyt runkkaa sitä. Ei ne metsäsi pois sieltä. Vittu siinä meni hiilihapot. Hei, pistä se kato vähän auki ja sitten... Siitä. Niin, missäs ne mentosit on? Jaahas, siellä ne näkyy olevan. Käydään nyt hakee se uusi pullo. Saadaan kato korkki heti kiinni. Meni vähän pieleen tämä video ja tehdään kyllä uusi! Satana mulkkuu. Sanana. Perkele, kato nyt mitä se teki sille. Hei, avaa se korkki ja heitä se ilmaa. Nyt kannattaa mennä kauas. Tässä se taas on. Meillä on hieno ES-kola, joka lentää! Ja siinä se taas. Häh? Noin. Sitten mennään hakemaan uusi kolajuoma ja tehdään uusi testi 3 mentosilla.